Podikin tulee liveen just. Podi on lives kanssa. No niin, kuuleeko se Tontta? Kuuleeko se? Älä lähde nyt minkä karkuun sieltä. Kuuntele, istu siihen penkkiin. No, Podi on tosiaan lives. Mitä Podi? No niin, mä oon Tontta nyt sanonut sulle useamman kerran varoittanut sua ja muita tästä asiasta. Mutta sä et tullut minun kaaliin. Mä oon nyt Tontta tehnyt susta rikosilmoituksen törkeästä kunnianloukkaamisesta, törkeästä maalittamisesta ja vainoamisesta. Podi on tehnyt musta rikosilmoituksen. Sä et ole ainoa. Siinä on useita henkilöitä ja tätä on jatkunut. Ei siinä mitään. Anna mennä, Podi. Toistakymmentä vuotta tätä on jatkunut. Ja sä lähet tähän mukaan. Mä varoitin sua tästä, että älä lähet tähän mukaan tähän pelleihin. Ei mua haittaa. Tee vaan. Että mä oon nyt tämän päivää saanut klippejä ja kaiken näköisiä tässä näin, että mitä sä täällä niinku touhuit ja sä vedät. Ja sä vedät niinku ihan niinku törkeitä kunnianloukkauksia, missä on mitään niinku perää. Eikö sä yhtään vittu mieti, mitä videoita sä täällä pyörität? No mitä, mikä on tässä kunnianloukkaus? No kato mitä sitä videoita sä pyörität täällä Aholan Juhan näitä. Hän ottaa täältä mun vainoojalta näitä viestejä, näitä tietoja. Joka on mua vainoillut nyt 10 vuotta ja me ollaan oltu oikeudessakin hänen kanssaan. Tilanne muu. Saatana pyöritä täällä nyt näitä videoita ja leikit näitä natsileikkejä. Kun sä oot mua haukkunut ja ryssitellyt täällä, niin mä toivoisin, että sä seisot niiden sanojesi takana ja sä haukut myös nyt Annen ja Mikon myös tästä. Älä leiki tätä kaksinaismoralismia paskaa, mitä sä vittu teet koko aika ja te teette täällä näin. Sen takia tämä Suomi on tällaisessa tilanteessa, koska te vittu olette noin saatanan apinoita. Ja nyt sä täällä niin kun esität Mikon ja Annen kaveria täällä, jotka puhuu melkein täysin samoja asioita kuin minä. Ja sitten sä haukut tuolla muualla. Mieti vittu tätä sun toimintaa, mitä sä teet. Ja te kaikki muut, jotka harrastatte tätä toimintaa. Mutta mä olen kuitenkin tehnyt nyt susta rikosilmoituksen näillä nimimerkeillä. Ja muista, mutta katsotaan, saanko mä koskaan mitään oikeutta, koska mä en ole koskaan aikaisemminkaan saanut Suomesta yhtään minkään näköistä oikeutta. Tiedoksi vaan sinulle, näkemiin. Onneksi.